Mä käyn tuolla sanomassa sulle kavereille, että tulee tänne junistelemaan. Mites täällä? Kuinka monella te ootte? Tuleeko teistä joskus apea? Ei kai. Tuleeko? Ei. Tulee. Tulee? Hyvä. Heitte. Tänne perälle. Äläkää loukkaa itteen. Tykkäätte kauheasti uutiset? Tykkäätte kai? Mutta aina olla ahkeria. Ja kotiläksy tehdä kunnolla, niin teistäkin tulee joskus tämmösiä. Ja tämmösiä. Niin. Mulla on näin hieno viittakin, mä varmaan näytän teille, kun te opiskelette niin kauheasti. Tämmönen. Siistiä. Eikö se on hieno? Teistäkin tulee sitten, te ootte varmaan nähnyt mut siellä elokuvissa, eikö se ole? Ja lehdessäkin ootteko nähnyt? Joo. Mä olen ennen siellä näin siellä lehdessä. Ootteko nähnyt? Joo. Ootteko lukenut? Joo. Ja tilataan. Tilataan? No hyvä! Hyvä poika! Niin. Silloin. Muistaaks silloin, kun mä tapoin vihden miehen kanssa? Eikö sulla kova sana? Siinä on muut tädisi. Silloin. Koittakaa nyt jaksaa. Muutama vuosikin edessä, niin, että pääsee samaan tilanteeseen. Niin siinä kauan se vierähtää ihan huomaamatta kuinka.